terveisiä maantieltä. Siinä yhdessä videossani se suon harvennus, niin puhuttiin siitä taimikonhoidon tekemättömyydestä tai harventamisesta. Ja nyt mä täältä tien reunastani löysin tämmöisen metsikön. Mä epäilisin, että niitä on varmaan 60-luvulla hakattu aukos. Ja en tiedä, onko tähän sitten ihan luontainen puusto tullut, mutta niin, tässä ei ole todennäköisesti koskaan tehty minkäänlaista taimikonhoitoa taikka harvennusta. Männyt on kyllä itse asiassa ihan vielä semmosia hyvänlaisia, että tässä ei ole nyt mitään isompaa vahinkoa vielä päässyt tapahtuu. Riukuuntunuttahan tää on. Ja jos tää olisi mun metsä, niin mä lähtisin tästä niin sillä lailla harventaan, että esimerkiksi nyt tossa kun nyt on toi kaksi isoa puuta, niin ne vois siihen jättää ja sitten kaikki puut tosta ympäriltä poies. Tällaista mettää kun lähtee perkaan, niin tätä ei kyllä uskaltaisi oikein hirveen harvaa laittaa, että niin mä harventaisin tää johonkin semmoiseen ehkä 2-2.5 metriä. Sitten näköjään tonne on tullut, on siellä näköjään koivujakin tullut. Niitä mä kyllä sinne jättäisin, mutta niin noi kuuset, niin ne mä ottaisin täältä kyllä sitten pois. Se hyvä puoli tässä on, että niin tää on nyt tien varressa. Ja tää on kesäkorjuukelpoinen. Sitten kun sitä nyt kattelee, niin tää voi olla aika tiukka syystä mäntyä, että niin laadullisesti tää on kyllä, tää on varmasti tulee hyvä, ja se joka tän mettän omistaa, niin kyllä se vielä tähän hyvän mettään saa. Tossa on näköjään tommonen hauska mänty. Niitä mä aina koitan ottaa pois, että niin kun on tommonen poikaoksa siihen lähtenyt kasvaan, niin tommoset mä en nyt sais ottaa pois. Ja tästä energiapuutakin tulee kyllä tosi paljon. Mutta kyllä tähän mettään vielä saa. Tämä on oikeastaan aika hyvä esimerkki, niin se voisi tämmöisessä, sen voisi harventaa. Siellä nyt on osa puitten väli on jonkun 1,5 metriä, sitten on vähän yli 2 metriä ja paria metriä, niin tässä on kyllä ihan hyvin harvennettu. Tosin mä ottaisin kyllä täältä nää tämmöset männyn taimet on ison männyn juurelta pois. Harventamaton metsä olisi ensimmäisen kerran harvennettu, niin se voisi sitten näyttää aika lähelle tällaista. Tässä on ollut kyllä pätevä motokuski ja hyvän näköisen mettän on saanut, ja näköjään nyt koivujakin on jätetty, ja männyissä on sitten vielä pituuskasvua. Jollakin on tässä hyvää metsää.
ehkä kesäkorjuukkeella posta. Toinen kohde saman tien varrelta. Tässä on näköjään harvennettu ja hyvän näköinen tää on, ei siinä mitään. Ja harvennustiheä, se on hyvä. Mutta sen kohden, mikä oli se harventamaton, niin en kyllä ehkä ihan näin harva uskaltaisi laittaa. En tiedä yhtään, että minkälainen tää kohde on aiemmin ollut. Että kun tähän nyt tehty montakin harvennusta, mutta niin kyllähän sitä teki nyt kestää jonkun aikaa ennen kuin nääkin puut nyt sitten tukis kasvaa, mutta ne on ainakin yksi tosi komea mänty tossa. Täälläkin on näköjään näitä metsänomistajan puita, niin siihen on nyt näköjään sitten taidettu ottaa polttopuut, niin on nyt koivua ja kelomäntyä. Hyvää energiapuut. Tässäkin näyttää nyt kans tätä hyvin harvennettua metsää. Kestää nyt vielä hetken aikaa ennen kuin tänne seuraavan harvennuksen saa tehtyä, mutta niin onpa ainakin hoidettu ja kasvuedellytyksiä taas parannettu. Ei mitään, Ripet Films kiittää. Toivon mukaan oli hyvä video ja pysykää kanavalla. Moi! Tässäkö nyt on Suomen maata kierretty ristiin rastiin, niin semmosen asian on huomannut, että niin näiden teitten varsilla, niin näissä on hirveästi energiapuut. Näitä hoitamattomia kohteita nyt on jonkun verran. Ja sitten sitä on ihmetellyt, että kuinka se saataisiin tämmöinen energiapuu niin tältä mettästä pois jo sillai kannattavasti. Ja toivon mukaan löytyisi tekijöitä, että saatais täällä olisi kotimaista energiaa ihan hirveästi.